sitten on, jos sitä 90,2 otetaan 2,2 kiloa pois, niin mikä se todellinen paino sitten on? Sitten se on sitten se on jo 80, ja jos on nyt 90,2 ja siitä 2,2 kiloa pois, niin laskekaa kuinka paljon mikä se todellinen paino on sitten. Päästä jo alle 80 helposti. Kiitos vaan viesteistä ja tollasista ja niin siitä, että mua ei se matematiikka ei ole meikäläisen juttu. Se ei kiinnosta meikäläistä yhtään. Mä tiesin jo melkein heti, että mä en tule matematiikan laskuja, pluslaskuja, kertolaskuja, jakolaskuja, yhtälöitä ja sun muita, niin tarvitsemaan yhtään missään. Niin sen takia ne ei mulle jää päähän, kun ne ei kiinnosta. Mutta sitten taas jotkut elokuvat, sanonnat, kaikki tällaiset, niin kiinnostaa niin saatanasti, että kyllä jää päähän. Jää helposti. Tällaista. Semmoisen tapaus. Tällä kertaa, jos joku tietää, miksi ei laskento onnistu, kun se ei kiinnosta. Sanotaan se vielä viimeisen kerran. Ne, jota se kiinnostaa, niin ne laskee kuin vettä vaan tuolla ja toimii kuin junan vessa, mutta kun meikällä, niin sellainen se ihminen on, että sit jos sitä kiinnostaa tietyt asiat, niin se jää päähän paremmin, mutta sit jos se ei kiinnosta mikään se tietty asia, niin se ei jää päähän. Niinhän se menee.